No niin, tänään 6.12. on itsenäisyyspäivä ja saadaan viettää Jumalan palvelusta, jonka teemana on kiitos isänmaasta. Itsenäisyyspäivä on kansallinen juhlapäivä. Itsenäisyytemme alkuajoista lähtien on silloin valtiovallan määräyksestä pidetty Jumalan palvelus. Myös kirkkojärjestys edellyttää, että Jumalan palvelus pidetään itsenäisyyspäivänä ja valtiollisten tilaisuuksien yhteydessä, niin kuin siitä on säädetty tai erityisiä tilaisuuksia varten määrätty. Jumalan palveluksessa kiitetään maamme vapaudesta ja itsenäisyydestä sekä rukoillaan isänmaan ja kansan puolesta. Tällaisella johdannolla saamme olla käymässä itsenäisyyspäivän Jumalan palvelukseen. Kanttorina on Päivi Pitkänen. Tekstien lukemisessa ja rukouksissa avustaa ja ehtoollisella Seppo Salmi. Saku tekee suntiotehtäviä ja Kipa on tuolla valmistellut sitten itsenäisyyspäivän kahvituksia. Minun nimi on Manu Ryösö ja saan olla saarna ja liturgia vuorossa. Päivän isä meitä kaikkia siunatkoon ja ole sydämellisesti tervetullut. Alkuvirsi on 580. Töitäsi suot voimattaa ja
16 on psalmista 16. Arpa lankesi minulle ihanasta maasta, ja kaunis on minun perintöosani. Minä kiitän Herraa, joka on minua neuvonut, yölläkin minua siihen sisimpäni kehottaa. Minä pidän aina edessäni, minä pidän Herran aina edessäni, kun hän on minun oikealla puolellani, en minä horju. Näillä sanoilla saamme aloittaa itsenäisyyspäivän Jumalan palvelusta. Ja tämä sanahan on sanottu alun perin Israelin kansalle. Se oli se ihana maa ja se oli se kaunis perintöosa, joka esikuvallisesti jo viestittää siitä Jumalan valtakunnasta, taivaan valtakunnasta. Mutta me suomalaisetkin saamme liittyä monessa suhteessa tähän ajatukseen, että arpa on meille langennut ihanasta maasta. Ja niin me laulettiin tuossa virressäkin säkeistössä, viidennessä säkeistössä, näin muinoin kansa pienoinen sai hoitaa tulta totuuden. Ja köyhä seutu Juudean on synnyin paikka korkeimman. Aika kauniilla ja siunaavalla tavalla tämä meidän suomalaisten itsenäisyyspäivä osuu adventtien aikaan, jolloin valmistaudutaan jouluun ja odotetaan Jeesus lasta, joka syntyy sinne Juudean Betlehemiin, köyhien olosuhteiden keskelle, tuon ihanan maan, luvatun maan keskelle. Ja monella tavalla voimme myös liittyä noihin Jumalan oman kansan vaiheisiin, miten hyvät, kauniit lupaukset, miten armollinen ja uskollinen Jumala onkaan tuota omaa kansansa kohtaan ollut. Ja niinhän on ollut myös meitä kohtaan, voimme omasta historiastamme niin monessa tilanteessa huomata. Ja samalla tavalla myös, niin kuin Jumalan oma kansa syntiä tehdessään joutui ahtaalle ja vaikeuksiin, ja sitä kutsuttiin parannukseen ja kääntymykseen Jumalan puoleen, synnin tunnustukseen. Samalla tavalla myös meitä muistutetaan tässäkin kohtalon yhteydessä tunnustamaan aina syntimme ja syyllisyytemme, kun me olemme poikenneet pois Jumalan tahdon tieltä, niin yksilöinä kuin kansakuntana. Ja näin me saamme suomalaisina kristittyinä elää tätä samaa uskon jatkumoa ja osallisuutta Jumalan kansalaisuuteen. Synnin tunnustus on tänään numero 707. Käymme rukoushuokaukseen. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeudesi. Jumalan vastaus synnintunnustusrukoukseen kuuluu. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Jeesus sanoo oman kalliin sovintouhrinsa perusteella, ystäväni ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.
Seppo tulee rukous ja tekstiluku vastuuseen. Päivän rukous on tämä, rukoilemme yhdessä. Kaikki valtias Jumala, kansojen hallitsija, tänään kiitämme sinua tästä hyvästä maasta, jonka olet meille suonut. Kiitos armosta, jolla olet johdattanut kansaamme monien vaikeuksien ja taistelujen läpi tähän päivään. Anna meille intoa ja kestävyyttä, pitää huolta toisistamme ja taitoa toimia yhdessä. Ohjaa meitä sanallasi niin, että pysyisimme tahtosi tiellä ja pääsisimme perille taivaalliseen isänmaahamme. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Vanhan testamentin teksti on 5. Mooseksen kirjasta luvusta 8 jakeesta 10 jakeeseen 17, ja olette jo nousseetkin seisomaan. Kun sitten olet syönyt kylliksesi, kiitä Herraa sinun Jumalaasi siitä hyvästä maasta, jonka hän on antanut sinulle. Pidä huoli, ettet unohda Herraa sinun Jumalaasi, niin että lyöt laimin hänen käskyjään, säädöksiään ja lakejaan, jotka minä tänä päivänä annan sinulle. Kun olet syönyt kylliksesi ja rakentanut kauniita taloja ja asut niissä, ja kun karjasi, lampaasi, hopeasi, kultasi ja kaikki muu omaisuutesi lisääntyy, älä anna sydämesi ylpistyä niin, että unohdat Herran, sinun Jumalasi, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Hän kuljetti sinua suuressa ja pelottavassa autiomaassa myrkyllisten käärmeiden ja skorpionien keskellä. Kuivassa ja vedettömässä maassa hän antoi veden virrata sinulle kovasta kalliosta. Hän ruokki sinua autiomaassa mannalla, jota isäsi eivät tunteneet. Hän teki näin nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua ja lopulta tehdäkseen sinulle hyvää. Älä ajattele sydämessäsi. Omalla voimallani ja vahvoilla käsilläni olen hankkinut itselleni tämän rikkauden. Tämä on Jumalan sana. Jumala, kiitos. Voitte istua ja me saamme vastausmusiikkina virre 584. 584. Yeah.
17. luvusta jakeesta 24 jakeeseen 30. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaiken, mitä siinä on, hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä, eikä hän ole ihmiskäsin palveltavissa, ikään kuin hän tarvitsisi jotakin. Hän, joka itse antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken muun. Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Hän on säätänyt ihmisille määräajat ja asumisen rajat, jotta he etsisivät Jumalaa, jos ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet. Hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä, sillä hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Ovathan muutamat teidän runoilijoistannekin sanoneet, me olemme myös hänen sukuaan. Koska me siis olemme Jumalan sukua, emme saa kuvitella, että jumaluus on samanlainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Viidentenä saarnaajana on 577.
Matteuksen evankeliumissa sen luvussa 20 jakeesta 25 jakeen 28 loppu. Mutta Jeesus kutsui heidät tykönsä ja sanoi, te tiedätte, että kansojen ruhtinaat herroina niitä hallitsevat ja että mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Näin älköön olko teidän keskenänne, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Jumalan armoa ja rauhaa Jeesuksessa Kristuksessa, rakkaat sisaret ja veljet. Näin saamme toivottaa toisillemme nyt itsenäisyyspäivänä armon vuonna 2022. On suuri etuoikeus saada viettää Jumalan palvelusta itsenäisyyspäivänä ja siunata ja rukoilla oman kansan ja maan puolesta. Itsenäinen kotimaa ja vapaa yhteiskunta on Jumalan suuri lahja. Tänään me saamme siitä kiittää. Saamme kiittää Jumalaa kotimaastamme ja kaikesta siitä hyvästä, mitä hän on meille isänmaammekin kautta lahjoittanut. Monella muullakin tavalla, mutta myös isänmaamme kautta. Oma kansa ja oma kotimaa on osoitusta Jumalan suuresta huolenpidosta. Emme ehkä aina tule ajatelleeksi, että Jumalan huolenpito näyttäytyy meille aika tavallisina asioina, jotka arjessa saattaa tuntua jopa melkein itsestään selviltä, vaikka ne ei missään nimessä niitä ole. Jos ajatellaan pieniä lapsia, niin lapselle Jumalan huolenpito näyttäytyy äidin ja isän läsnäolona. Meidän aikuisille Jumalan huolenpitona me voimme nähdä esimerkiksi vaikka työpaikan, sosiaaliturvan, terveydenhuollon, jokapäiväisen leivän, kodin, vaikka eläkkeen, palkan ja tietenkin isänmaan. Ja monet näistä on eräällä tavalla maallisia asioita, aika arkisia asioita, mutta kuitenkin Jumalan huolenpitoa. Totta kai Jumalan huolenpitoa ovat myös ne hengelliset asiat, kuten rukousvastaukset, Jumalan ihmeellinen johdatus ja ennen kaikkea tietysti Jumalan armolupaukset, jotka meille Jeesuksessa toteutuvat ja täyttyvät. Mutta meillä on myös tätä maallista Jumalan huolenpitoa. Ja hengellisen huolenpidon äärellä ei ole tätä maallistakaan syytä unohtaa. Ajatellaan, miten monesti ja monella tavalla Jumalan huolenpito näyttäytyy meille juuri arjen keskelle ja tällaisina ikään kuin maallisina asioina ja lahjoina. Luterilaisen uskon mukaan Jumala hallitseekin maailmaa ja pitää luomastaan maailmasta huolta kahden erilaisen regimentin hallinta-alueen kautta, maallisen ja hengellisen kautta. Isänmaa ja sen kansalaisuus on tätä maallista lahjaa, maallista regimenttiä. Ja sitten Jumalan lapseus puolestaan on hengellinen asia ja sen taivaallisen isänmaan todellisuutta. Isänmaasta puhutaan siis molemmissa, toisessa maallisessa mielessä ja toisessa hengellisessä. Mutta nämä molemmat, maallinen ja hengellinen, kuuluu Jumalan hallinta-alueeseen. Ja vaikka ne kuuluu Jumalan hallinta-alueeseen, niin ne on silti hyvä ikään kuin nähdä erillisinä. Ja tietyllä tavalla myös pitää erillään, sillä niillä on molemmilla omat lainalaisuutensa. Ja siitä oli nyt muistutus tässä päivän saarnatekstissä, jolla aloitimme tämän saarnan. Jumalan sanana, Jeesuksen sanana, on muistutus siitä, että on
kaksi erilaista aluetta, joissa on erilaiset lainalaisuudet, ja sitä nyt saamme hieman tarkemmin pohtia. Aluksi kuitenkin hieman taustaa tuohon saarnatekstiin, jossa Jeesus siis puhuu kansojen ruhtinaista, jotka herroina hallitsevat. Miksi Jeesus puhuu näin? Sen takia, että Jeesuksen oppilasjoukon keskellä oli puhjennut ristiriita. Eräiden Jeesusta seuraavien veljesten, Zebedeusten poikien, äiti oli ryhtynyt poikiensa, voisiko sanoa manageriksi, asianajajaksi, niin kuin edunvalvojaksi. Poikien äiti, Zebedeuksen poikien äiti, aavisti nyt pettämättömällä naisen vaistolla, että tuosta Jeesus Nasaretilaisista tulisi kerran Israelin kuningas. Ja kun tämä tulisi tapahtumaan, niin totta kai hänen pojilla olisi hyvä olla paras mahdollinen asema tuossa kuninkaan hovissa. Niin hän lähestyi Jeesusta ja sanoi, että sano, että nämä minun kaksi poikaani saavat istua toinen sinun oikealla ja toinen vasemmalla puolellasi sinun valtakunnassasi. Ihan niin kuin varmaan moni muukin äiti, niin nyt tuo Zebedeuksen poikain äiti halusi pojilleen vaan parasta. Ja sehän on sinänsä ihan ymmärrettävä toive. Kukapa meistä ei näin ajattelisi, jos olisi vastaavassa tilanteessa. Mutta Jeesuksen kannalta tuo pyyntö oli kyllä hyvin hankala ja sillä oli myös hyvin vaikeita seurauksia. Se nimittäin toi aivan välittömästi valtataistelun Jeesuksen oppilaiden välille. Raamattu kertoo sitten heti välittömästi näiden äidin pyyntöjen jälkeen, että kun 10 muuta Jeesuksen opetuslasta kuulivat tämän, närkästyivät he näihin kahteen veljekseen. Siitä syntyi harmi, loukkaantuminen ja pahastuminen. Oli kylvetty riidan siemen Jeesuksen oppilaiden keskuuteen. Ja miten Jeesus nyt sitten reagoi? Tämän päivän saarnan teksti on vastaus, Jeesuksen vastaus. Miten Jeesus nyt sitten ratkaisee tämän tilanteen? Te tiedätte, että kansojen ruhtinaat herroina niitä hallitsevat ja että mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Näin älköön olko teidän keskenänne, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne, ja joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Tässä oli siis Jeesuksen vastaus tuohon ristiriitatilanteeseen. Ja se on meille ohjenuora, hyvä opastus maallisen ja hengellisen valtakunnan erilaisiin lainalaisuuksiin ja erilaiseen luonteeseen. Ja tästä samasta lähteestä Jeesuksen kirkkaasta erosta maallisen ja hengellisen välillä ammentaa myös uskon puhdistajamme ja kirjoittaa näin. Jumala on asettanut tänne maailmaan kahdenlaisen hallinnon. Toinen on hengellinen, sillä ei ole miekkaa vaan sana. Ja se voi tehdä ihmisistä hyviä ja vanhurskaita niin, että he voivat periä ikuisen elämän. Tätä vanhurskautta Jumala ylläpitää sanalla, jonka hän on uskonut saarnaajille. Toisenlainen hallinto on maallinen regimentti, joka vaikuttaa miekan avulla niin, että ne, jotka eivät tahdo olla hyviä ja vanhurskaita, niin että saisivat iankaikkisen elämän, voidaan pakottaa olemaan hyviä ja vanhurskaita maailman silmissä. Tätä vanhurskautta Jumala ylläpitää miekalla. Vaikkei Jumala palkitse tällaista vanhurskautta ikuisella elämällä, hän tahtoo kuitenkin palkita sen ajallisella siunauksella. Eli tässä oli siis maallisen ja hengellisen ero uskon puhdistajamme Martti Lutherin sanoilla. Kristittynä me uskomme ja opetamme, että Jumala hallitsee koko todellisuutta. Ja hän kurittaa jopa maailman kansoja ja johtajia, sallimalla niiden ajoittain nousta toisiaan vastaan, jotta oppisimme ikään kuin kantapään kautta elämään ihmisiksi. Jumala kouluttaa ja kurittaa ihmiskuntaa kovien realiteettien kautta, ja se on tätä maallisen todellisuuden lainalaisuutta.
Se on sitä arkirealismia ihmiskunnan historiassa. Maallisessa todellisuudessa rauta hio rautaa ja kovat kivet jauhaa toisiaan vasten. Jumala on se historian Herra, joka näin opettaa omien lainalaisuuksiensa pyhyyttä myös siellä, missä Jumalan nimelle ei anneta kunniaa. Ja tätä kouluahan mekin Suomen kansana olemme saaneet käynnä maallisessa isänmaassamme, meidän historiassa. Ja Jumala arvioi sen, että olemmeko läksymme lukeneet vai onko meillä vielä sellaisia läksyjä, jotka meidän tulisi ikään kuin kotiläksyinä tai sellaisina ylimääräisinä ottaa vastaan ja nöyrtyä parannukseen. Luulen, että meillä on siihen jokapäiväiseen parannukseen aihetta niin yksilöinä kuin kansakuntana. Saamme rukoilla siihen Jumalalta viisautta nyt itsenäisyyspäivänä. Mutta samalla kun Jumala tällaisella vasemmalla kädellään kouluttaa arkirealismissa ja kovienkin realiteettien kautta maailman kansoja tässä maailman kansoja ja meitäkin suomalaisia tässä maallisessa regimentissä, maallisessa hallintavallassa, niin samaan aikaan yhä Jumalamme on se sama ja nöyrä palveleva Kristus, josta ensimmäisenä arventtina luettiin, kun hän aasilla ratsasti kansansa keskuuteen ja kutsui suostumaan sovintoon, siihen sovintoon, joka annetaan lahjaksi ja ilmaiseksi. Tähän hän kutsuu niin yksilöitä kuin kansakuntia, ja se on jo valmis. Se on hankittu siellä Golgatan ristillä jokaiselle, joka uskoo, että saisimme rauhan sydämeemme, ja sitä kautta se voisi levitä myös rauhan ja armon ajatuksina kansakuntien keskuuteen. Ja tästä hengellisestä tehtävästä ja Jumalan hengellisestä tavasta hallita nyt armon aikana Jeesus sanoo, että ihmisen poika Jeesus Kristus ei tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Siksi Jeesus opettaa tämän päivän saarnatekstissä maallisen hallinnon ja hengellisen todellisuuden eroa. Näillä on valtava ero. Meidän Jeesuksen seuraajien, samalla tavalla niin kuin Jeesuksen noiden opetuslasten, tulee aina varoa, ettemme päästä sitä vallan ja kunnian himoa sisälle seurakuntiimme, emmekä tietenkään myöskään omaan sydämemme. Vallan ja kunnian himon seurauksena tulevat nimittäin aina ne ristiriidat, taistelut ja sodat. Huomaamme, että välittömästi se ristiriita tuli myös Jeesuksen oppilaiden keskuuteen, kun se vallan himo yritti sinne tulla. Mutta Jeesus sen esti ja varjeli oppilaitaan tältä. Riidat ja sotaisuudet, vallanhimo, kaikki sen myötä tuleva, peittää alleen kovin nopeasti armon evankeliumin. Ja kuitenkin tuon armon evankeliumin tulee aina kaikua Herran seurakunnissa niin kauan kuin on armon aika, ettei yksikään joutuisi hukkaan, vaan kaikki pääsisivät Jumalan valtakuntaan sinne todelliseen isänmaahan. Sen takia tuossa tilanteessa, kun Sepedoksen poikien äiti toimii poikiensa managerina, niin Jeesus ei ryhdy jakamaan tulevan kuningaskuntansa, voisiko sanoa, ministerin istuimia ja salkkuja ennen aikojaan. Nyt ei ole aika hamuta valtaa ja kunniaa. Sitä ei tässä ajassa tulisi meidänkään tehdä, vaan nyt on aika julistaa Kristuksen täytettyä työtä ja hänen sovintoverensä sanomaa. Sanon pienenä lisäyksenä tähän, että jos Jumala on kuitenkin jollekin uskonut valta-aseman maallisessa hallinnossa, niin ei siitä syyllisyyttä tietenkään tarvitse kantaa, mutta siinä voi palvella, ei kunnianhimon ohjaamana, vaan yhteiseksi hyväksi. Ja sekin on kristityn hyvää toimintaa. Tänään on itsenäisyyspäivä. Me olemme saaneet säilyä kansakuntana monissa myrskyissä ja koettelemuksissa. Tästä asiasta kertoivat monet noista virsistä, joita olemme jo tähän asti ehtineet laulaa. Ja laulamme vielä niitä lisää. Ja näihin virsiin on eräällä tavalla tallennettuna paljon kansakuntamme muistia ja myös sitä viisautta.
Mietitäänpä niitä sanoja sitten, kun taas jatketaan laulamista. Miten syvälle ne meidän muistiimme kirjoittaa hengellisiä totuuksia. Meidän on aina hyvä muistaa, että kaikki tämä koti ja kontu on Jumalan lahjaa, armoa ja uskollisuutta. Kansakuntien historia osoittaa, että monet meitä suuremmat kansat ja maat on hävinneet ja lakanneet olemasta. Niiden suuri koko ei ole niitä auttanut, kun Jumala on nähnyt hyväksi pyyhkäistä ne olemattomiin. Itse asiassa Raamattu sanoo, että on olemassa vain yksi maa ja kansa, joka tulee säilymään aikojen loppuun asti. Ihan varmuudella voi näin sanoa. Se on se Jumalan oma valittu juutalainen kansa Israel. Raamattu sanoo, että syntiensä tähden tämäkin kansa on toki ollut usein hiuskarvan päässä tuhosta. Ja historiastakin me näemme esimerkiksi toisen maailmansodan aikana, miten lähellä tuhoa tämä kansa on ollut. Ja Raamatussa on tallennettuna, kun Jumala tuota kansaa kuritti syntiensä tähden, niin tuo kansa itki ja koki, että Herra on minut hylännyt, Herra on minut unhottanut. Mutta kuitenkin Jumalan sanaa lupaa ja lohduttaa tuossakin tilanteessa. Jesajan kirjassa 49. luvussa on tallennettuna tuo lohdutus. Unhottaako vaimo rintalapsensa niin, ettei hän armahda kohtunsa poikaa? Ja vaikka he unhoittaisivatkin, minä en sinua unhota. Katso kätteni hipiään, olen minä sinut piirtänyt, sinun muurisi ovat aina minun edessäni. Nyt Suomen itsenäisyyspäivänä me voimme tutkia oman kansamme vaiheita ja miettiä myös tuota Israelin kansan opetusta. Jumala sanoi, ettei hän valinnut tätä kansaa loiston ja erinomaisuuden takia. Ei Herra sen tähden ole mielistynyt teihin ja valinnut teitä, että olisitte lukuisammat kaikkia muita kansoja, sillä tehän olette kaikkia muita kansoja vähän lukuisemmat, vaan sen tähden, että Herra rakasti teitä ja tahtoi pitää valan, jonka hän oli vannonut teidän isillenne. Niin Herra vei teidät pois väkevällä kädellä ja vapahti sinut orjuuden pesästä, Faaraon Egyptin kuninkaan käsistä. Ja tiedä siis, että Herra sinun Jumalasi on Jumala, uskollinen Jumala, joka pitää liiton ja on laupias tuhansiin polviin asti niille, jotka häntä rakastavat ja pitävät hänen käskynsä. Israelin kansan esimerkki on meille varmasti hyvä itsenäisyyspäivän opetus. Jumala on liitossaan uskollinen. Ja mekin saamme täällä Suomessa liittyä tähän samaan siunaukseen osana muitakin maailman kansoja ja omistaa sen Jumalan lupauksen ja Jumalan siunauksen, kun rakastamme Herraamme Jumalaamme ja pidämme hänen käskynsä. Hengellisessä mielessä meillä ei ole siis syytä ylpeillä mistään, ei edes suomalaisuudestamme, vaikka sitä kovasti rakastammekin. Monen suuremmankin kansan kohdalla ylpeys on käynyt lankeemuksen edelle, mutta saamme me toki iloita suomalaisuudesta. Ennen kaikkea siitä, että Jumala on ollut armollinen ja uskollinen meidänkin kohtaan, monessa suhteessa hyvin samalla tavalla niin kuin Israelin kansaa kohtaan. Hän on rakastanut meitä niin paljon, että on Jeesuksessa meidätkin lunastanut omiksi lapsikseen sen ristin sovintotyön perusteella. Ja kutsuu, että me pysyisimme tässä uskossa. Ja hän kutsuu meitä myös siihen taivaalliseen isänmaahan, Jumalan valtakuntaan taivaassa. Ja tämä kutsu on edelleen voimassa. Se koskee kansakuntia, kieliä ja kansanheimoja. Ja myös yksittäisiä ihmisiä, sinua ja minua. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Pitäkää usko Jumalaan. Aamen. Käykäämme nyt uskon tunnustukseen, apostolisen uskon tunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaa poikaa, meidän Herraamme, joka sikisi pyhässä hengessä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana,
ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuorellaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Saamme nyt rukoilla yhteisten asioiden puolesta. Kaikki valtias, laupias Jumala, Herramme Jeesuksen Kristuksen Isä. Iästä ikään sinä osoitat hyvyyttäsi ihmislapsillesi. Herra, katso armossasi kansasi puoleen. Tänäkin päivänä olet avannut sanasi aarteet ja antanut virvoitusta sieluillemme. Kiitos ja ylistys olkoon siitä sinulle Jumalamme. Me rukoilemme sinua varjelle keskuudessamme poikasi Jeesuksen Kristuksen valtakunta. Anna seurakunnallesi uskollisia opettajia ja paimenia. Säilytä aina keskuudessamme elävää antava hyvä sanoma evankeliumi ja pyhät sakramenttisi. Vuodata rakkauden ja yksimielisyyden henki niihin, jotka tunnustavat sinun nimeäsi. Laupias Jumala, sinä joka tahdot, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat totuuden tuntoon, avaa ovet evankeliumin sanomalle kaikkien kansojen keskuuteen. Kiitos, että olet sen meille suomalaisille jo vuosisatoja sitten avannut ja suonut etuoikeutena ja antanut monet siunaukset sanasi kautta. Vedään nyt luoksesi myös ne, jotka ovat sinusta vieraantuneet. Muista myös omaisuus kansaasi Israelia. Anna kansasi silmien avautua pelastuksen sanomalle Jeesuksen haavojen kautta. Siunaa kaikkien suomalaisten kristittyjen ja seurakuntien tekemää lähetystyötä. Haluamme siunata evankeliumiyhdistyksen työtä, Iikerin kirkkoa ja ystävätahojamme Luukkaan pysäkki ry:tä ja Joonan luterilaista seurakuntaa. Valmista, Herra, sanallesi tie sydämiimme, että sitä tottelisimme ja saisimme siitä iankaikkisen elämän. Suojele ja siunaa isän maatamme ja kansamme ja koko Suomen heimoa. Yhdistä kaikki maailman kansat sinun armosi ja totuutesi sanoman kautta. Ole siellä, missä on sotaa, kapinaa ja veritöitä, anna sinnekin kaikua sinun evankeliumisi sanoma. Anna valon tulla pimeyden, kaikista syvimmänkin pimeyden keskelle. Rukoilemme rauhaa maan päälle. Rukoilemme, että annat armosi runsaana valtakuntamme päämiehelle ja annat hänen toimiensa menestyä, kun hän sinun sanasi mukaan toimii maallisen hallintavallan päämiehenä. Siunaa kansanedustajia ja johda maan hallitusta niin, että he voisivat toimia sinun tahtosi mukaan. Pyydämme, että saisimme kansakuntana viettää rauhallista elämää Jumalan pelossa. Kuule meitä, laupias Herra Jumala, siunaa ja suojele koteja. Sulje armosi suojaan lapset, että he kasvaisivat sinun ominasi. Palaise, Herra Jumala, hengelläsi koulujen, opettajien ja oppilaiden sydämet. Katso armollisesti nuorisomme puoleen. Rohkaise heitä tulemaan rippikoulun käytyään Herran ehtoolliselle ja jo nuorempinakin vanhempien mukana armon pöytään. Säilytä kansamme keskuudessa usko sinuun, Jeesus, vapahtajana. Muista myös puolustusvoimissa palvelevia nuoria miehiä. Varjelle kansamme jäseniä, jotka asuvat vieraissa maissa sekä kaikkia matkalla olevia. Siunaa rehellinen työ kaupungeissa ja maaseuduilla. Siunaa maamme viljelijät ja varjelijat. Varjelle työttömyydestä ja muista onnettomuuksista.
Opeta meitä kiittämään siitä huolenpidosta, jonka saamme työn ja toimeentulon ja kaikkien maallisten lahjojesi kautta. Siunaa maamme hedelmä ja rukoilemme myös suotuisia ilmoja. Ole siellä kodeissa, jossa ollaan huolien täyttäminä korkeiden elinkustannusten takia. Älä anna näiden ajallisten huolten pimentää taivasta ja peittää sinun hyvää sanomaasi. Ole leskien turvana, orpojen isänä. Ole murheellisten lohduttaja ja myös niiden lähellä, jotka surevat kuolleita rakkaitaan. Sinulle he eivät ole kuolleita, vaan kerran saamme nähdä taivaan valtakunnassa. Sinun haavojesi kautta meillä on jälleen näkeminen ja ylösnousemus. Ole kärsivien ja sairaiden lähellä ja anna jokapäiväiseen matkaan se lohdutus ja apu. Nosta langenneet ja varjelle niitä, jotka ovat kiusausten keskellä. Anna voima taistella vastaan kaikenlaisia kansallisia ja yksilöllisiä kiusauksia. Herra, älä hylkää meitä, vaan auta meitä, laupias Herra Jumala. Varjelle kaikista vaaroista, pahasta, äkillisestä kuolemasta, ilman uskoa Jeesus sinuun. Kun aikamme tästä ajasta koittaa siirtyä iankaikkisuuteen, auta meitä horjumatta uskossa turvautumaan siihen, että poikasi Jeesus Kristus on meidän edestämme kuollut. Valmista näin meidät sinun iankaikkiseen elämäänsä taivaassa, jälleen näkemisessä sinun luonasi. Herra Jumala, sinä sen voit ja tahdot, sanomme siis Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen turvallisesti. Aamen. Seuraava virsi on kolehtivirsi. Saamme kerätä sen arvonkallion työn tukemiseksi täällä paikallisesti. Taivaan Isä tämän lahjan ja myös jokaisen lahjan antajan siunatkoon. Saku voi varustautua. Ja kolehtivirsi on 581. 581. Kautta. Hänet sinä olet antanut kuolemaan ja herättänyt kuolleista,
että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta ja saisimme iankaikkisen elämän. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrilla ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillämme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti myös maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistukseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilkaamme nyt niin kuin Jeesus on meitä itse opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saada meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jumalan kaaritsa, joka kannattaa.
Autoitaan ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle. Tulkaa, kaikki on valmiina. Meidän Herran Jeesuksen Kristuksen.
Olaville. Vähän isompaa puuksua. Olemme ottaneet vastaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen, hänen ruumiinsa ja verensä. Hän kätkeköön meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme iankaikkiseen elämään. Jeesus itse sanoo, poikani, tyttäreni, ole turvallisella mielellä. Sinun syntisi on annettu sinulle anteeksi. Jää Herran rauhaan. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhän nimensä. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautisi. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, että lähetit oman poikasi Jeesuksen meidät lunastamaan taivaan kansalaisiksi, iankaikkisen isänmaan lapsiksi ja jäseniksi. Kiitos ehtoollisen lahjasta. Nosta kanna ja kuljeta meidät kerran perille kirkkauteesi. Kiitos, että veresi kautta, pyhän veresi ja kalliin Jeesus-nimen kautta me saamme kerran siellä olla. Kiittäkäämme Herraa, Jumalalle kiitos, alleluja, alleluja, alleluja. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen, amen. Päätösvirsi on virsi 578. Sen myötä lähtekää rauhassa, palvelkaa Herraa ja toinen toistanne ja myös Isän maatamme iloiten Pyhän Hengen voimassa. Ja tämän jälkeen saamme jäädä sitten kahvihetkeen, jonka kiva on meille valmistaa. Taivaan Isän siunaus. Yhdessä kaikki veisatkaan,
Amen.